Kuvittele kaupunki. Ilman ääntä. Kaikkialla hiljaista. Kuvittele pysähtyneisyys. Lamaannus. Apatia. Kuvittele maailmaa ilman kapinallisia. Ilman vastarannan kiiskejä. Ilman oman tien kulkijoita. Kuvittele maailma, jossa sanoilla ja mielipiteillä ei olisi merkitystä. Jossa emme saisi lausua ajatuksiamme ääneen. Emmekä voisi olla asioista eri mieltä. Kuvittele, ettei musiikkia olisi. Ei sen mullistavaa näkymätöntä voimaa. Ei sen tajunnan räjäyttäviä vaikutuksia. Ei uusia maailmoja, joihin paeta. Ei uusia alueita, joita valloittaa. Ei uusia kohtaamisia. Ei ystäviä. Ei lohtua. Ei rakkautta. Tänään on hyvä päivä. Olet ystävien seurassa.